Muistan, että saarnatuoliin nouseminen oli minulle aluksi todella vaikeaa. Minusta tuntui jotenkin vaikealta nousta kaikkea muita ylimmäksi ja sitten vielä avata suunsa ja puhua jotakin järkevää. Ja se pelotti minua ja minä olen kovasti pappisurani aikana miettinyt sitä, että miten täällä pitäisi puhua. Ja mä olen päätynyt sellaiseen ajatukseen, että mä haluan nähdä ihmiset, kun mä puhun täältä. Mä haluan nähdä seurakuntalaiset. Mä haluan nähdä vanhuksen, joka tulee pikkuhiljaa tuonne kirkon penkkiin ja osallistuu Jumalan palvelukseen. Mä haluan nähdä leikkivät lapset tai vähän kiukuttelevatkin lapset. Ja sitten mä haluan nähdä ne omaiset, jotka tapasin lauantaina siunaustilaisuudessa, jotka on tulleet kuulemaan heidän rakkaansa nimen lukemista. Ja sitten mä haluan nähdä ihmisten ilmeitä. Ja mä ajattelen, että toivottavasti mä voisin jotain sanoa heille heidän elämässään tärkeää. Tällä paikalla mä olen joutunut tekemään paljon töitä monasti liikutusta vastaan. Monia sellaisia aiheita ja monia sellaisia tilanteita, joissa on papinkin vaikea puhua virallisesti ja selvästi. Yksi sellainen on pyhäinpäivän ilta, jolloin luetaan vuoden aikana siunattujen seurakuntalaisten nimet. Siellä tulee tuttuja nimiä vastaan ja joskus joutuu nielasemaan pari kertaa ennen kuin pystyy lausumaan uuden nimen. Toisaalta taas on konfirmaatiokirkkoja, joissa on hauska ripari takana ja kivat muistot ja on kesä ja kaikilla on kauniit vaatteet ja on iloa ja kaikkea sellaista. Täältä näkee monenlaista elämää. Ja Jumalan sana kuuluu meille kaikille erilaisissa elämänvaiheissa. Jotenkin mä ajattelen, että tämä saarnatuoli kuvaa meille sitä, että Jumalalla on meille puhuttavaa ja me saamme tulla kuuntelemaan häntä ja me aina saamme jotain tärkeää kotiin vietäväksi. Saarnatuolista minä yleensä siirryn tuonne alttarille. Ja siellä alttarilla me saamme sitten maistaa, kuinka hyvä Jumala on. Me saamme ehtoolliseen, me saamme syödä leivän Kristuksen ruumiin ja saamme juoda viinin, joka on hänen verensä. Se sana, mikä täällä julistetaan, se saadaan tuolla omistaa tuolla alttarilla. Ja kyllä on koskettava tilanne se, kun noustaan kaikki ylös tunnustamaan oma uskomme. Kaikki me lapset, vanhukset, kaikki surevat, iloiset, kaikki me saamme uskoa ja tunnustaa yhdessä uskomme Jumalaan, hyvään taivaalliseen Isään. Että kyllä tämä on puhutteleva paikka papillekin, tämä saarnatuoli.